korjataan se. Sitten vasta mennään eteenpäin. Näin saa. Tilastoita tuonne. Ei tule mitään. Kyllä riittävä luu. Niin joo. Joo. Kiinni saa. Kaksi voittoa. Voisi olla kisa. Vaan tällä sitten tuolta saatien joukkoon. Ihan pian. Ja sitten käyntiin tämä, ja tässähän sitten on tietysti sekin, että se lasketaan myös tuo verkkilaite kuuluu tähän. Nyt täytyy osata hienosti lähteä siitä silloin, kun vihreä syttyy, ei yhtään aiemmin. Ja kumpi ykkösrata, kyllä, Jimi Mylläri tästä jatkaa sitten finaaliin. Näin siis Mylläri menee tuonne finaaliin ja sitten taas Lukkonen menee tuonne pronssilähtöön. Sitten Valtiin Sebasti ja Eino Yppärillä valmiiksi tuonne junnujen seuraavaan semiin. Eli numerolla 888 sinne. Valtiin Sebasti ja 411. Eino Yppärillä. Ykkösrata Sebas, kakkosrata Yppärillä. Kuinka käy tässä taistossa kummalle puolelle joulukuusi alkaa vilkkumaan. Se on ykkösrata ja vain 1/10 on ruokinta. No joo, sen verran on veroa tuossa ja 51 kilometriä tunnissa molemmilla aika ja jatkaa. Se oli Sebas. Tuonne finaaliin ja Eino Yppärillä sitten ajaa pronssista. Ja sitten ajetaan heti tuo pronssi lähtöön, eli siellä ovat mukana sitten Nea Lukkonen ja Eino Yppärillä. Ja vaikka tuossa makkaraa tuli kehuttua ja tietysti se on erittäin hyvä ja se kuuluu näihin kisahommiin, mutta sitten kun täältä lähdetään, niin aika monta vuotta on jo käynyt sitten tuolla K-Marketissa ja kyllä sieltä se Mainariburgeri taitaa tänäänkin taas sisuksiin kadota. Täytyy sanoa, että näin burgeriharrastaja. Siellä kannattaa ehdottomasti käydä. Sieltä K-Market
Pyhäjärviä sieltä sitten valitaan. Siellä on erinomaiset burgerit. Siellä tehdään itse burgerit. Kunnon jauhelihasta, kunnon briossisämpylät ja hyvät juustot siellä välissä. Ja se on oikein vimpan päälle. Setti. EVR, kylkeen radut ja joku hyvä dippi. Mä itse suosin sitä meidän omaa. Nyt mä en enää muista mikä se oli, mutta se oli ihan älyttömän hyvä se dippi. Uhkonen ympärillä. Ja katsotaan, kumpi päin nämä radat. Ei ole ympärillä. Rata 1 ja Nea Luukkonen. Rata 2. Nyt selkeä sitten. Vihreät syttyvät ja tästä lähdetään matkaan. Kuppi on tänään 3. ja kuppi 4. Ei ole ympärillä vai Nea Luukkonen. Ympärillä rata 1. Luukkonen rata 2 ja kummalle ykkösradalle. Eino ympärillä on tänään 3. Ja Nea Luukkonen 4. Ja sitten mennään suoraan tästä finaaliin. Finaalissa vastakkain sarjakärki. 2 voittoa alla.